Hei ja tervetuloa Millennium Gamerin Planetside 2. Tämä on yksi niistä peleistä, jota mä oon kyllä aikaisemminkin pelannut tällä kanavalla. Ja siitä tykättiin, joten ajattelin tehdä sitä nyt lisää. Tätä on päivitelty aika paljon, kun mä oon tätä taas vähän aikaa pelannut. Mutta Meris. Hei, me omistetaan Indaari. Jee! Ilmalaitteet, ne, joiden en osaa käyttää, niin on kalleita. Me ollaan varmaan menossa. Veikkaisin, että mä lähden tonne Hossineen. Joo. Me Hossineen. Engineers are demolitions experts that can drop ammunition resupply packs, create deployable turrets, and repair vehicles, objectives, and max units. Okei, onko täällä tapahtunut muuta? Mulla on haulikko. Se on uutta. Yli 250. Mä säästän siihen edes ikuisuuden, koska mä en oo mikään maailman paras tässä pelissä. Mut joo, vilkastaan. Mä oon Hossini. Vaan optisia asioita. Niin, on mun rahat aika vähissä, kun mä ostin tän. Joo, ja sen jälkeen mä en oo oikein pelannutkaan tätä. Mutta onneksi se ei vaikuta niihin toisiin yskiin. Niin, mitäs minä ostaisin? Otetaan vaan flash. Okei. Okay. Joo, mä en pelaa tätä ekaa kertaa. Mä oon poistunut tän koneeltani. Uudelta. Nyt se luulee, että mä oon kokonaan uusi pelaaja. Varmaan lähetän X-Sabin Stationiin, koska syitä. Se tarkoittaa, että täällä ei ole sähköä. Ei, niin kuin ei täälläkään tai täällä. Itse asiassa me ollaan menossa tänne, koska tuolla ei selvästikään. Ja mä käännän tästä oikealle. Otan lukua. Seurataan vaan tietä. You can rearm ground vehicles at ammo supply tanks. Oh, joo. Eli tää on nyt niinku tällaista. Mä oon vähän häiritsee, kun mä oon tottunut tässä yhden toisen pelin ohjaukseen. Joka on pikkasen tän tyyppinen, ei todellakaan tän tyyppinen, mutta kuitenkin pikkasen. Mä oon nyt tottunut sinne. Ai vitsi! Mä puhun silloin kuin ajat. Ilmeisesti pätee myös peleissä. Ihmiset, älkää puhu puhelimessa silloin kuin ajatte tai telkkää täsmälleen noin. Paitsi ettei teidän auta ne hyppää tätä. Pikkuhiljaa tajuta, että ei ollutkaan nopein vaihtoehto. On halpa ja nopea. Ei niin nopea. Okay.
Seuraavasta vasempaan. Ei ole tie. Eihän. Ei tästä. Tää Hossin on se uusi. Se ihan kokonaan. No ei tää uusi mappi. Paitsi että se vaan näyttää erilaiselta. Ei noin sai sen. Huono uutinen. Et noin sai sen tarkoittaa. Ne menee johonkin näistä, joka tarkoittaa, että todellakin täytyy alkaa sähkön takaisin laitte tarkoittaa sitä, että mä korjaan generaattorit. Ketään ei jaksa korjata, jos on just. Insinööri käytössä. Seuraavaan teseen. Se oli vasta tämä. Täällä ei ole muuten ketään paikalla. Se selittää, miksi ne osaa niin helposti noita. Koska täällä ei ole ketään paikalla, se tarkoittaa, että täällä ei ole myöskään ketään korjaamassa niitä. Ei puolustamassa niitä. Niin yksi henkilö on päättänyt ottaa asiakseen, vaan napata ne kaikki. Joo. Ihmiset ajattelee, että nämä ei ole kovin tärkeitä loppujen lopuksi nämä, mutta kyllä nämä on tosi tärkeitä. Tämän korjaaminen estää sen, ettei tänne tukikohtaan pääse tulee yksikään auto vastustajan. Joten tämä on kyllä aika tärkeä. Generator repaired. Ketään ei yleensä jaksa vaan korjata niitä. Ei siinä hirveen kauan. Tietysti heti taistelun jälkeen jaksetaan. Joku meidän omista näin päättänyt tulla tonne. Mä menen tonne. Tää on iso tukikohta. Iso tukikohta. Joten tää on vaan yhden suuntainen puolustus. Tää voi olla niinku, tää on tollasia tykkiä, mun pitää tarkistaa, että jokainen niistä on. Mut ei tollasta tapahdu. Ihmiset ei todellakaan jaksa korjata noita kaikki, niin sit käy tolla tavalla kaikki.
Miten nää on jättänyt pääkilvet korjaamatta? Mä oon hyvin vihanen näille ihmisille. Mä oon hyvin vihanen itselleni, joka ei osaa ajaa. Au. Noi. Oi. Toivottavasti se edes se toinen on kunnossa. Tässä ei nyt taas hirveästi ole tapahtunut vielä. Sen kanssa täytyy elää. Niin joo, mä oon hankkinut C4, sekin on uutta. Voin räjäyttää periaatteessa tankki. Jos mä pääsin sen viereen, niin mä voin vetää sen eloseen ja räjäyttää minkä tahansa tankin. Generator repaired. Jos mä pääsin riittävän lähelle mekkiä, joka on vähemmän todennäköistä, sillä tankista ei yhtä helposti huomata, kun ne on vaan sen tähtäismodissa. Mä pääsen tankin taakse ja heitän sellaisen viereen ja otan ja räjäytän. Joo, ne oli vetänyt koko kilvet alas eikä ketään kiinnosta. Taas niinku, ne olis vaan päässyt tälle sisään. Ihan koska vaan. Täällä on pääkilvet, jotka estää tonne spawn pointtiin pääsemisen. Ja sisälle, jossa on tota valtauspisteitä. Ne oli vaan päättäneet, että ei tota, kyllä ne, ei niitä kilpiä tarvitse korjata. Nää on meidän puolustuksen päälinjat. Nämä molemmat pitää olla tuhottuna, että tonne pääsee sisään tuohon päärakennukseen. Se ei todellakaan tarkoita, mutta jos ne molemmat on tuhottuna, se on erittäin paha juttu. Koska sä et pääse sitten enää kunnolla pois paikastaan. Ne pääsee sisään valvottaa. Generator repaired. Noin. Toinen todella huono juttu on, jos toi... Voi kolmia tossa tuhotaan. Se on huono juttu, koska se tarkoittaa, että me ei pystytä spawnaamaan tänne. Ja jos me ei pystytä spawnaamaan tänne, meidän täytyy tulla aika kaukaa. Jos me tullaan aika kaukaa, niin me ollaan kuolleita. Korjaus ei ole kovinkaan mielenkiintoisen näköistä, niin mä taidan vaan törmäillä seinään pari kertaa. Lähtis yrittää löytää uloskäynnin. Tässä on se paikka. Joo. Auts! Entä on tankkitykkyin? Ei voi olla. Pienemmät flashit pääsee tietyistä rauhoista. C4 on sen takia parempi kuin tankkimiinat. Tankkimiinoista täytyy saa. Tää tekee kyllä ehkä vähemmän vahinkoa. Oh my god, täällä menee huonosti. Mennään tonne, korjataan toi ja tota... Kerran ulkokautta, koska mä haluan törmätä. Tuot täytyy korjata äkkiä sähköt ennen kuin ne pääsee sisälle. Me ollaan nyt pulassa, koska täällä on hyvin vähän vanuja paikalla. Ai vitsi. Viimeinen flässi. Nostan vaan tuot seuraavasta paikasta uuden. Armiilista kuitenkin. Wait. Joo. Ollaan siis... Ei ollutkaan. Tarvitsen seuraavaksi paremman pistoolin. Koska mun pistoolista tulee olemaan
pitkä matka aseen. Koska sotkani yllättävää kyllä ei ole kuin kauas. Mä pääsen vastustajan viereen, niin se hakkaa se yhdellä iskulla, mutta kun kauas ampuminen voi sitten olla taas ongelma. Parempi pistoli ei haittaisi. No niin, mistä puuttu sähkö? Tankki suojasi taas. Kun me ollaan korjattu tämä tankkisuoja, niin käydään ostamassa tankki ja mennään hakkaamaan vastustajia. Täällä on tankkisuojat valitettavasti vain yhteen suuntaan, joten se, joka hallitsee tätä isoa paikkaa keskeltä, niin hallitsee periaatteessa näitäkin. Mun aivan pakko päästä tuon ennen kuin... Ne on jo täällä. Minä tiedän sen. Minun täytyy päästä ylös. Minä tiedän sen. Mikki suittikaan ei olisi nyt paha, mutta sit mä en vois palata niitä takaisin. Mä oon tässä pelissä flashbangeja. Se on kyllä tullut. Ekskuse mua. Anteeksi. Miksi mä en voi vallata tätä takaisin? Onks tää puki? Ei, kun se johtuu sitten, että riittävän lähellä on jopa. Tarvitte flashlighti. Tiedän täsmälleen, mitä mä tarvittisin. Flashlighti. Se on nimittäin täällä jossain ja se on näkymätön. Miten näissä pystyt valtaamaan paikkoja omisessa? Ilmeisesti se. Anteeksi, miksi mä en voi vallata tätä? Oikeesti, tässä on nyt joku bugi. Joko tähän on tullut päivitys, joka estää jostain syystä valtaamiset? Mä en välttämättä usko. Tai sitten tässä on vain joku bugi. Veikkaisin... Ehkä loppujen lopuksi kuitenkin päivitystä. Sitten ehkä mun pitää korjata tää generaattori, kun saan sen. Vano is with you. Do not falter. Niin. Ei se voi olla. Mä näen ihmisen. Kartassa. Tossa on ihminen. Ei, toi on oma. Nyt mä pystyn valtaan tämän.
Generator repaired. Flashlight olisi nyt niin järjettömän hyödyllinen, se saa näkee näkymättömät vastustajat. Me varmaan vartioiden tästä sikuisuus. Seköhän se sit on? En tiedä, missä se sit mahtaa olla. Tässä suunnittelen meidän seuraavaa iskuamme. Nää aletaan olla aika lailla menetettyinä. Täällä ei oo ketään. Täällä on joku. Näkyy tässä. Täällä on yksi vastustaja jossain. Missäköhän se sitten muuttaa olla? Joo, mä sain vaan jonkun service-ribbonin. Joo. Tää nyt tarkoittaa sitä, että mä oon lähdössä työntää tonne. Vehicle terminals are where you can create your own vehicles. Oh my god, mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Päästä sitä selkään. Ai vittu! No, yksi olha. Täällä on silti vielä
Hei, täällä pitäisi olla 3 vähintään. Jee, mä letti onari. Mistä syystä mä en oo pystynyt vallottaa asioita? Jostain syystä. Jos mulla olisi läsnäytti, niin mä näkisin kaikki näkymättömät. We close in on victory. Joo, 20 tsekkaa, niin sitten päästä lähteen. Tää on ollut varmaan kohtuun tylsää teille katsoa taas. Seuraavaksi. Mä lähden yrittää vallottaa pravettaa, jonka jälkeen Pravetan jälkeen varmaan Panu's legacy. Hieno, mä aloin muistella näppi. Hyökkäykseen! Joo, mä oon käyttänyt tällaista implanttia, joka antaa mulle regeneraatiota. Antaa mulle regeneraatiota, mutta mulla ei ole nyt siihen varaa. Hei, mulla on taas riittävästi. Niin, optinen. Ei, reili. Flashlight. Katasen. Onks mun suppressori vai flash-suppressori? Optina on varmaan sitten ton flashlightin jälkeen, mutta sekin tapahtuu vasta flashlightin jälkeen. Noniin. Sellaan tykkään tästä pelistä, kaikista tyyppisistä peleistä, että vaikka mä en olekaan tallen. Jos mä en olisikaan tallentanut, niin se ei silti tarkoita, että mä pystyis hilaa näin mistä jos sellainen niin kuin kiintynyt. Ai vitsi! Joku ampuu mua sit raketilla päähän. Mistä? Mistä? Nyt mä oon hyvä onnellinen siitä, että mulla oli toi telttijutska. Vielä käytössä, vaikkakin enää muutamia sekunteja, se on ihan kohta loppu. Toivotaan, että se oli vain joku miina, jonka päälle mä astuin. Eikä missään nimessä jonkun räjäyttämä räjähdä. Räjähteet tarkoittaisivat, että täällä on joku. Ja sitä ei toivu. Otas viimein.
Niin voisihan mun tarkistaakin, että onks tärkeetä. Tänne siihen pääsee. Huolta. Miten tonne pääsee? Jostain. Hyviä kysymyksiä. Mä luotan siihen, että täällä jossain on ovi. Hei, mä olin oikeassa. Täällä oli ovi. Sitten muuten tarkistetaan. Et sä oot tosissas. Nappas tän. Hitsi. On paha juttu. On tosi paha juttu. Nyt se näyttää tyhjää batterimerkkiä. Ei nyt hirveästi haittaa. Miten tän tällaiseksi, koska ketään tänne tuskin tulee. Niillä on niin kirvo olla tämän muita paikkoja. Häivyn ite. Vallottaa. Valtaamaan tätä takaisin. Jumissa. Olossa. Mä oon tänne päin. Tai enemmän tänne. Lähempänä olen. Ulos, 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 ulos. Noi. Ai vitsi, siinä oli joku tankkimiina tai jotain. Okei, tulo auto. Mä juoksen pois. Ei kannata esittää näkymätöntä, kun mulla on sotkani päällä. Näki kyllä, mutta nyt sä ajattelet, ei sinä mua. Mä oon näkymätön. Mä enpä ollut sit niin näkymätön. Se on selkeä. Nopea kysymys, kuinka paljon teillä on väkeä? Paljon. On 3 ihmistä. Mikä tää ääntä? Onks toi joku? Mahtava! 21,000. Heavy assault infantry carry anti-vehicle rocket launchers, light machine guns, and have an improved nanite shield for absorbing more damage than other classes. Joo. Mä sanoisin, että Hossin on vähän niin kuin menetetty. Sitten mä sanoisin, että mä oon pelannut jonkun aikaa. Ja että mä katon tällä hetkellä. Jee, mulla on riittävästi siinä. Noin.
graphics. Windowed. Joo, 35 minuuttia. Se tarkoittaa, että tämä oli vähän niin kuin siinä. Kiitoksia kun katsoitte ja jos haluatte nähdä lisää, niin tykätkää. Pistäkää toki kommentteja siitä, mitä haluatte minun tekevän ja muuta vastaavaa. Ja jos haluatte nähdä lisää minulta, 2 videota päivässä, niin tilatkaa. Kiitoksia ja näkemiin.